Oi, rakkaat katsojat, se on jälleen kerran tullut aika puhua 40 vuoden takaisista tapahtumista ja tarkalleen ottaen 40 vuoden takaisista elokuvista. Kyllä, 83 vuoden Vilmit on taas täällä ja nyt lauantaina sitten tulevassa live-lähetyksessä puhutaan 83 vuoden kvartaali 3 elokuvista, eli silloin on paljon muuta hyvää, paljon helvetisti 83 vuoden ensi-iltoja, mikä tuli loppukesästä ja alkusyksystä. Mutta tässä videossa halusin keskittyä yhteen elokuvaan, nimittäin tämä on helvetin tärkeä elokuva meikäläiselle ja rakas elokuva. Minä puhun nyt todellakin Cannon Group-elokuvasta Revenge of the Ninja, joka sai ensi-iltansa 7.9. vuonna 1983 ja sen on ohjannut semmonen äijä kuin Sam Firstenberg ja tässä näyttelee semmonen kundi kuin Sho Kosugi. Ai. Mun mielestä Revenge of the Ninja on ensimmäinen elokuva, ainakin tämmönen amerikkalainen elokuva, joka toi ninjat sitten tuolta kauko-idästä ja viidakoista ja menneisyydestä, mistä tahansa, niin toi ne niin kuin nykyaikaiseen amerikkalaiseen suurkaupunkiin. Ja mun mielestä se on semmonen vähän niin kuin trendsetteri kyllä niin kuin tässä ninja-genressä ja myös niin kuin martial arts toiminta-elokuva genressä kyllä. Että tässä elokuvassa Sho Kosugi näyttelee sitä Houta vai Shouta, semmonen japanilainen äijä sitten, joka kaverinsa Braidenin kanssa on sitten dallailemassa kotitiluksillaan tuolla Japanissa Tokiossa, mikä on varmaankin kuvattu jossain siellä Salt Lake Cityssä, missä muutenkin tää elokuva kuvattiin. No, tarina saa heti dramaattisen alkusysäyksen, kun tää sitten koko perhe tältä Sho Kosugilta tapetaan sitten raasti. Melkein koko perhe, ainoastaan poika jää eloon. Ja Braideni sanoo sitten, että perkelee jätkä sentään, että tää Japani, niin tää gangsteri, ninja, murhaajat, niin ne tappaa sut vielä ja sun poikas vielä. Sun kannattaa nyt muuttaa sitten Amerikkaan, koska se on niin helvetin hyvä japanilaisten joku soturi ninja nukkeen tekijä, niin sulla on kysyntää siellä, koska amerikkalaiset ovat hullunen japanilaiseen taiteeseen. No, pitkin hampain Sho Kosugi sitten poikineen muuttaa Amerikkaan ja se on sitten muutama kuukausi myöhemmin, kun tapahtumat saa uudelleen sitten järkyttävän käänteen jälleen kerran. Koska se ei ole mikään spoileri, nimittäin Braiden paljastuukin todelliseksi huumekusimulkuksi, eli se haluaa käyttää tätä Sho Kosugin taidetta sitten salakuljettaakseen heroiinia ja myydäkseen sitten ison lastin sitten paikallisille italialaisille mafiosoille. Mafiosoäijät ei sitten Braidenille suostu maksaa, mutta he eivät tiedä, että he tekevät pahan virheen, nimittäin Braideni ei ole mikä tahansa suhmuri, vaan Braiden on pahamaineinen musta ninja, länsimaalainen ninja, joka pukeutuu sitten tämmöiseen paitsi ninja-asuun, mutta myös tämmöiseen hopeaväriseen ilkeän näköiseen naamariin sitten. Ja sitten Braideni alkaa yksitellen tiputtaa näitä mafioosoja sitten. Kunnes sitten Sho Kosugi pikkuhiljaa saa vihiä siitä, että jotain mätää Tanskan maalla, että hänen taidegallerissaan on sitten huumehommia ja sitten tulee ensimmäiset rosvot paikalle, joka yrittää ne pölliä, mutta Sho Kosugi hakkaa ne ja vielä viimeiseen asti luottaa siihen, että Braideni on hänen hyvä ystävänsä, eikä usko poliisien varoituksia eikä mitään. Mutta lopulta käy ilmi katala totuus, nimittäin poika katoaa ja käy ilmi, että Braideni on sen sitten kaapannut. Ja lopputaistelu nähdään sitten täällä mafiosen päämaja hotellissa, mikä se nyt ikinä onkaan ja näin. Okei, tää on juoneltaan aivan pelkkää paskaa, siis tää on tosi yksinkertainen juoni ja siis niinku täynnä niinku rekka-auton meneviä niinku epäloogisuuksia kyllä tässä. Ja myöskään Sho Kosugi ei todellakaan ole mikään näyttelijä ja mun mielestä edes kauhean karismaattinen screen presence ole tässä. No nyt sitten saattaa niinku joku kysyä, että no okei, miksi sä sitten haluatte sitten nostaa tämän jalusta, no miksi sä kehut tätä sitten, koska niinku mun mielestä siis tää nimenomaan Revenge of the Ninjan vahvuus on nimenomaan tässä martial arts ninja-pornossa, kyllä. Tätä voisi sanoa, että tämä on ninja-porno ja sitä mä tarkoitan, en sillä lailla, että vylsis ninja-asut päällä, mutta sekin on ihan siistiä, mutta mä tarkoitan sitä sillä tavalla, että tässä on kaikki ninja-temput ja ninja-aseistus niin kovassa käytössä, että tää on fetisistin suuri unelma tämä elokuva. Ja siis ihan puhdas energia kantaa tätä elokuvaa, tämmönen raaka vimmaisuus, mikä tätä elokuvaa kannattelee ja nostaa sen mun mielestä hienosti tämän genren muiden edustajien yläpuolelle, siis ihan heittämällä.
Tää ei ole mitenkään älyttömän hyvin kuvattu tai persoonallisesti ohjattu. Sam Firstenberg tekee niinku luotettavaa perustavaraa kyllä, mutta siis se justiin, että tässä on niin paljon tätä actionia. Ja actioni, mikä on Sho Kosukin koreografioimaa ja stuntit, kaikki nämä on todella hyviä kyllä. Ja niin kuin sanottu, kaikki ninja-tempot käytössä, kaikki savupommit, kaikki voltit ja katoamistempot tällä, mutta siis niin kuin nimenomaan brutaalit martial arts liikkeet, että jumalan kautta tässä filmissä lätty lätisee niin perhanasti ja siis sen aseita, siis ninja-miekkoja, heittotähtiä, nunchakuita, kaikkea käytetään tässä, kaikkea erilaisia teräaseita, siistejä niin kuin, tiedätkö, just tämmösiä niin kuin ala-asteikäisen pojan unelmia, tiedätkö, mitä silloin tehtiin 80-luvulla rautakäsityö luokassa, aina kaikki oli pakko tehdä kaikkia erilaisia pistinaseita, niin just tässä kaikkia niin kuin erilaisia teräaseita tulee milloin mistäkin perstaskusta, aina jollain on jotain mukana. Jumalata, tällä päänilia on yhtäkkiä mukana niin kuin, siis oikein kokoinen nukkekin, että se voi hämätä vastustajia kyllä. Ja se väkivalta. Siis tämä elokuva on hillittömän väkivaltainen, brutaali ja verinen elokuva. Eli niin kuin sanottu, lätty lätisee tosi kovaa ja siis niin kuin veri lentää niin kuin useassakin kohtaa iloisesti. Ja varsinkin tämä loppukähy, missä se tappaa sitten tämän no, ei nyt sanota kuka tapetaan ja mitenkä, mutta niinku verta ruiskua oikeasti suoraan kuin paloletkusta ja se veriruiske kestää niinku useita sekuntia. Tulee verta niinku Shogun-Assassin parhaimpina päivinä kyllä. Ai saatana, tää on niinku mahtava. Hienoja action set pieces ja jumalauta, heti se alun teurastus, perheen teurastus. Siinä tapetaan varmaan heti 20 ninjaa sen yhteydessä. Sitten tulee toinen siisti, tai monta useita brutaalia tappoja, kun tää Braden paha ninja tappaa sitten näitä mafiosoja. Yhtä jätkää heitetään heittotähdellä silmään ja yksi jätkä hakataan siellä julkisessa vessassa ja yhtä tuikkaa poreammeesta, kun se on panemassa sitä yhtä muija, niin tuikkaa sillä seipäällä niskaa ja tällä. Muuten by the way, se vessakohtaus, niin mä oon melko varma, että se on sama vessa, mikä on Exterminator 2, missä se Exterminatori tyttöystävä sitten pahoinpidellä. En tiedä, mutta voi olla, että mä oon kattonut ehkä liikaa tämmösiä filmejä sitten kyllä. Se näytti tutulta kyllä. Sitten seuraavaksi suuri action set piece on tietysti tää taidegallerian varkaus, kun tää kummallinen jengi, mitä johtaa tämmönen niinku intiaanin näköinen äijä, niinku se on semmonen sulka päässä ja sitten ne menee varastaa ja Sho Kosugi sitten juoksee sen auton niinku jalkaisin kiinni ja siinähän tulee hirveetä mättöä siinä kun se roikkuu autossa ja hakkailee tyyppejä ja näin. Mahtava kohtaus. Ja sitten ei pidä unohtaa myöskään sitä tappelua siellä leikkipuistossa. Lasten leikkipuistossa, missä toinen ällistyttävä jengi. Siis oikeesti semmonen Cowboy Stetson ja niin YMCA-porukka on siellä. Niin kuin, vittu mä kertaan teille mitään satana runkku, vittu, menkää vittuun se. Sitten Shokos, jaha, alkaa hakkaan tällä. Kaikki nämä tämmöiset siis tämmöiset lasten leikkivälineet, niin otetaan käyttöön siis liukumäet ja tämmöiset. Hieno niin kuin mun mielestä setup tämmöiselle martial arts toimintakohtaukselle. Ja sitten tietysti lopun melkein puoli tuntia kestävä yhtäjaksoinen lopputaistelu, missä sitten erilaisin brutaalein keinoin näitä mafia-äijä tapetaan, heitetään piikkejä naamaa ja katkaistaan käsi ja kurkkuja katkaistaan ja puukotetaan, miakalla lyödään halki poikki pinoon, niin kaikki nämä on niinku siis helvetin viihdyttävää ja siistiä katseltavaa. Tätä kun katsoo, niin aina tämmönen niinku pikkupoika sisällä niin tuntuu, että siis ai saatana, hän nauttii tästä. Siis tämmöisen filmin kun olisi nähnyt silloin niinku ihan vesselinä, niin oi jumalan kautta, tää olisi ollut aivan varmasti paras elokuva. Ja kyllä se vieläkin on erittäin loistava elokuva kyllä. Ei nyt välttämättä ihan maailman parhaita, mutta kuitenkin ymmärrätte yskän. Mä näin tämän varmaan joskus silloin ensimmäistä kertaa, se oli jotain, mitähän se olisi ollut, varmaan 90-luvun puolivälissä, kun kaverilla Ossilla oli, sitten jotenkin se oli Ruotsin TV:stä nauhoitettu versio, TV4, mä en muista se elävästi ja mä kopsasin sen siltä ja siis maan kautta se tuli katsottua monta kertaa ja siis se oli leikkaamaton versio. Mä ihmettelin, että miten Ruotsin televisiossa näytetään tämmöisiä elokuvia. Siis vittu mun täytyy muuttaa varmaan Ruotsiin, satana, siellä näytetään pelkästään tämmöisiä elokuvia. No, ei se nyt ihan niinkään ole, mutta myöhemmin tuli sitten tää Ninjankosto VHS ostettua
mitä on leikattu, mitä pitkälti toista minuuttia, eli about kaikki veriset kohtaukset puuttuu tästä. Että sinänsä tää on aika raju filmi kyllä tää Video Expressin julkaisu, siis sillä että tässä on niinku brutaalit tappelut on kyllä tällainen, mutta kaikki kohtaukset, missä on verta ja siis tämmöistä ilkeitä puukotusta, niin ne on vissiin poistettu tästä. Näin mä oon ainakin ymmärtänyt kyllä. Kaikki heittotähdet silmässä, heittotähdet kädessä ja käden katkaistut ja näin. Mutta siis Suomi ei todellakaan ole ainoa paikka, missä tämä helvetin elokuva joutui sensuurin silmätikuksi. MPAA leikkasi tätä, siis niin kuin Amerikan elokuvatarkastamo, kun se tuli teatterikierrokselle, niin leikkasi ainakin 3 kohtauksesta. Eli ensimmäisen oli leikattu siitä alkuverilöydystä, kun perhe tapetaan, niin oli leikattu se, kun pikkupojan päähän on lentänyt heittotähti, niin se lähikuva. Ja sitten toinen kohtaus, missä lopussa se paha ninja iskee sieltä katosta roikkuu ja iskee ne seipäät parin mafioson kurkkuihin tällainen. Se oli pois. Ja sitten tietysti se oli täysin typistetty tämä kohtaus, missä Braideni saa terästä sitten ja paloletkulla lentää sitten verta ympäri ämpäri. Ne olivat poistettu. Ja luonnollisesti Englannissa martial arts weapon vihaajien luvatussa maassa. Siis sitä leikattiin, elokuvateatteriversio leikattiin joku melkein 5 minuuttia. Enemmän kuin 5 minuuttia taisi olla. Mutta sitten myös leikattiin helvetisti lisää sitten videolle. Eli kaikki tää heittotähdet ja nää leikattiin pois. Että se on täydellinen torso. Että siinä mielessä suomalaiset on ehkä ollut kovempia kuin englantilaiset tässä suhteessa. Että tää on vähemmän leikattu varmaankin kuin se englantilainen versio sitten. Ja no, mutta sitten taas pitää tietysti se sanoa, että niin kun elokuvatarkastamo kun sitten sai tämän käsiinsä sitten vuonna 1988 tai jotain, kun ne tarkasteli videoita sitten, niin kyllä se niin oli, että tämä leikattu versiokin heilahti sitten Suomeen kokonaan kielletty listalle, että ei auttanut nämä ennen videolakia tehdyt leikkaukset, vaan se vedettiin armottaneen kun sileeksi se sitten, että KK iskeytyi. Mun ymmärtääkseni ja Elonetin tietojen mukaan tätä ei ole yritetty aikanaan tarjota Suomen elokuvatarkastamon elokuvateatterin levitystä varten. Ja kyllä se varmaan aika turhaa olisi ollutkin, koska mä en millään näe, että tää olisi mennyt niin kuin elokuvatarkastamo sensuurista läpi siihen aikaan kyllä. Ninjan kostoahan ei suomenkielisellä tekstillä ole koskaan julkaistu, ei DVDllä eikä Blu-raylla. Mutta mulla löytyy tää tämmönen saksalainen Ascot Elite Blu-ray, joka on ihan hyvälaatuinen, ihan ok, ei nyt mitään erikoista, että ilman muuta tästä pitäisi tulla 4K-masterointi sitten, että tääkin on varmaan ikivanha. Sitten sitä löytyy jenkkiläinen, oliko se Shout Factory Blu-ray, ja sitten tietysti toi Second Sighting, kun se oli sitten se UK paketti, missä on kaikki muut Canonin Ninja-elokuvat. Se tosiaan pitää tässä kohtaa mainita, että tämähän on niinku toinen tätä NS Ninja-kanonia, Canonin Ninja-kanonia, eli ensimmäinen on Enter the Ninja, missä on Franco Nero, ja tää on vuodelta 1981. Ja mun mielestä tää on paljon parempi. Sitten on hulvattoman hauska Ninja 3 Domination sitten seuraavalta vuodelta sitten heti. Tää on helvetin hauska filmi, mutta ei tää ihan ehkä niin hyvä ole kuin tämä. Mutta omassa lajissaan kyllä niinku ihan mestarille. Mutta se nyt täytyy varmaan tässäkin huomioida, että siis näillä ei ole oikeasti mitään tekemistä toistensa kanssa. Tää on ainoastaan vaan niinku sama tuotantoyhtiö ja sama no okei, Sho Kosugi ei tainnut olla tässä elokuvassa ollenkaan tässä ensimmäisessä, mutta näissä 2 jälkimmäisessä se sitten kyllä on. Ja tätä myöskään ei pidä sekoittaa sitten tähän Ninjan Kosto 2, mikä sama levittäjä kuin tämän levitti Suomessa, niin kutsui tätä Ninjan Kosto 2, vaikka tämän nimi on Pray for Death ja tämä on eri tuotantoyhtiö. Ainoa mikä tästä tekee Ninjan Kosto 2 on se, että tässä myös näyttelee Sho Kosugi, mutta tietäkää se, että siis tää on ihan suomalaisen levittäjän keksintö tää Ninjan Kosto 2, että näillä elokuvilla ei oo yhtään mitään tekemistä kyllä. Siis mä en voi sille mitään, siis mun mielestä Ninjan Kosto 2 on siis ninja-elokuvien parhaimmisto, varmastikin paras amerikkalainen ninja-elokuva kyllä.
Ja sitten sitäkään ei pidä väheksyä yhtään, että siis periaatteessa mun mielestä tämä käynnisti kyllä niin kuin koko tämmöisen ninja-boomi, että sittenhän tuli vaikka ninja sitä, ninja mitä tätä. Vaikka tämä oli aika iso hitti tämä Enter the Ninja, mutta kyllä tämä räjäytti sen pankin. Ja mä oon aivan varma, että esimerkiksi Kuusnepan peli Last Ninja, tai pelisarja siis The Last Ninja 1, 2, 3, niin ne on tyyliltään todella paljon velkaa tälle elokuvalle, että on Central Parkia ja on mitä kaikkea siinä pelissä nyt olikaan, mutta niin kun, aina kun puhutaan myös tästä elokuvasta, täytyy sanoa tämä musiikki aivan mahtava. Sen teki semmonen äijä kuin W. Michael Lewis ja Lauren Rinder ja Robert J. Walsh. Mä en ihan tarkkaan tiedä, kuka teki mitäkin tässä, mutta tässä on mun mielestä hieno tämmönen niin kuin semmonen synäurku-soundi, mikä mun mielestä kanssa on semmonen niin kuin hyvin tyypillinen tällä aikakaudella. Ja siis hyvin tyypillinen tälle elokuvagenreille kyllä. Mä oon ihan varma, että sitä samaa musiikkia on kierrätetty vaikka kuinka monessa näissä Canonin ninja-filmeissä ja musiike, siis noissa trailereissa, niin on tätä samaa rytmiä ja syntikka soundia, tämmöistä urkusoundia, niin siis se kuuluu jos monessa muussa ja se on just semmonen hyvin leimaava tätä nimenomaan tuotetta ja tätä genreä kyllä. Kyllä mä annan Ninjan Kostolle 5 tähteä, tää on helvetin hauskaa viihdettä. Ota se vaikka kalkkuna viihteenä, ota se niin kuin hyvänä martial arts action filminä, miten sen otatkaan, niin siitä ei käy yli eikä ympäri, etteikö tää niin kuin viihdyttäisi. Jos sikäli mikäli sua taisteluelokuvat kiinnostaa ja ylipäänsä niin kuin tämmönen kasarin niin kuin tämmönen cheese, suosittelen lämpimästi. Ja suosittelen myös sitten, että lauantaina tulehan katsomaan 83 vuoden Wilmit Quarter 3 lähetystä. Siellä käydään lisää läpi elokuvia, jotka sattuvat ilmestymään siinä loppukesästä ja alkusyksystä 83 vuodessa. Ja paljon muitakin hyviä herkkuja on tulossa, että nähdään siellä sitten. Nyt hei, jos tykkäät Ninjan Kostosta, niin heitä ilman muuta thumbs up ja kysy ja kommentoi, jos sulle tulee mieleen jotain ajatuksia Ninjan Kostosta, koska minulle ainakin tulee yksi ajatus mieleen tästä ja se on